Tuletapa tämä täältä tänne. Tää on nyt osia valmistellut ne vähän. Tuohon vaan, tuohon kylmiltä, tuohon vaan. Se menee kolana keskellä. Se menee kolana keskellä. Ankaa, kyllä. Nippu siis tätä kontrolliboksina. No. No se vaikkeeta. Siinä on tuo boksi. Tässä on sähköttä. Tuo on vielä lyhyt mun johto. Laitapa tuon tuo akku vaikka nyt. Avuksi. Irtoakku nyt avuksi. Joo, tuohon pitää nuo kiristää. No joo, tässä pikkusen lanan parissa tuotekehityshommeleita yrittänyt tehdä, kun pakkaspäiviä nyt on. 27-28 pakkanen tuolla. Okei, nyt muuta pysty tekemään, eikä koeajojakka pysty nyt tekemään uusia. Ja tuota karhitterän nostohan mun pitkään pohtinut, millä sen tekisin. Ja tuossa nyt rupesi ihan kokkelumielessä tätä vinssiä nyt siihen värkkäämään, eli tuo vinssihän mulla oli siinä kippikärryssä aikoinaan, eli vinssikippi oli ennen kuin tein sen hytikkakippauksen siihen, niin se vinssi on ollut tuolla joutilaana nyt tuolla parvella, niin kaivelin sen sieltä essiin, ja irtoakku on nyt, kun nuo sähköpiuhat on nyt niin lyhyet, kun sitä on johot katkottu pois, niin pääsin testaamaan, että se varmasti pellaa, ja kyllä se pyöri se vinssi. Niin sitä tuohon nyt vähän mallailin kiinni, eli tuohon tolopan päälle, aisan päälle se on nyt laitettu. Tuommoista RHS-kalvanoitua putkea. Tuonne on vejetty kohtalaisella saumalla tuohon lappuun kiinni. Tää lappuhan mulla oli vanha uudestaan siinä mönkijän kärryn päällä. Ja tuossa on tuo vaijeriohjaankin oli valmiina jo kiinni. Eli tuolla ei tarvinnut mitään tehdä kuin tuo toloppa vaan tuohon kiinni. Aika simppeli juttu tuo laittaa. Ja sitten tänne taakse teen tuommoisen äärettömän ruman näköisen tolopan tuohon taakse keskelle. Ja tuokin varsi, ruostenen rauta ja tuo pylpyrä, väkipyörä on sitä hydraulikka kippikärryn sitä vanhasta vaijerikippisysteemistä niin jäänyt jäljelle. Senkin löysin tuolta. Ja sen hitsasin tuommoisen jatkotoloppaan nyt vaan tuosta kiinni. Yllättävän vähän räkii muuten ruosteeseen hitsattuna, siitä huolimatta. Ja tuossa on tuommoinen nopea patentti, eli 15 milli pyörötangosta vaan taettelin tuommoisen uurauan tuohon päälle, eli se pitää tämän vaijerin täällä väkipyörän uraassa, että se ei hyppä pois
missään vaiheessa sieltä. Niin tuo on tommonen hätäratkaisu tuohon, kun en keksinyt nyt muuta tähän kokkeiluun. Releppoksi antenni käyti auki. Siellä ei ollut isommin mitään ryönää ja sekin pelasi tuossa, kun testasi. Tuommoista mä tuohon nyt vähän värkkäilin. Onhan se äärettömän ruman näköinen. Se on tosi ruman näköinen tuossa. Tuohon ei oikein sitä hydrauliikkasylinteriäkään kehtaa laittaa, kun pitäisi sitten jostakin se öljy sille ryövätä. Kolmintien venttiili, semmoinen hana, sekin on mahdollinen. Ei siinä mitään. Mutta sitten jos tuohon pistää sylinterin, niin se ei ole enää sitten kelluva tuo karheterä, koska nythän tässä on ollut ajatus, että se olisi kelluva se karheterä ja lähdetään sillä kelluvalla terällä kokkeilemaan, miten se lannaa, miten se tasoittaa tietä, hyppiikö se ilmaa. Jos se hyppii, niin sitten siihen pitää panna painoa lisää tai sitten siihen pitää panna lukitus, että se ei kellu. Niin silloin se sylinterikin voi tulla kyseeseen sitten oikeiden koeajojen perusteella. Ei siinä mitään. Tuomin olisi yksi ehdotelma tuolle karheterän nostolle. Ei kehtaisi käsin sitä kammeta ylös, kun se on aika raskas tuo terä. Se on kymmeniä kiloja nostaa aina ylös, niin turha sitä on käsin kammeta. Tämä kaukosäinkin on vanhat patterit ja kaikki, niin tämäkin vielä pelasi ihan hyvin. Tuosta päälle jää. Tuo, tosi paha ääni tuo kiinalainen vinssi kyllä, mutta... Siinä se nousee ja laskee. Mulla on nyt nuo tukipyörät allaalla. Terä on ylläällä. Ja kuten äsken näette, niin tuo karheterähän ei mennyt ihan lattiin asti lähellekään. Eli sitten kun ajelee tää värkkiä tuolla ja pitää nopeasti saada peruutettua, käännettyä, pitää nopeasti saada siirtoajoa tehtyä, niin ei tarvitse nostaa nyt terää ylös. Eli nyt pystyy peruuttamaan. Ja siellä yhden kerran ehdotettiin, että laita stopparit tänne takakorvakoihin, että tämä karheterä pysähtyy nuitten terien kanssa samaan tasoon maata vasten. Ja tuolla on nyt tuommoista rajoittimet tai stopparit tällä allalla takaan. Se näitä vasten tuo karheterän runko nyt pysähtyy ja karheterä suurin piirtein laskeutuu nuitten oikeiden lanausterien tasolle, eli se ei sitä mene alaspäin enää. Eli se ei kaivavu Kiinaan asti enää tuo karheterä. Tuohonpa se pysähtyy. Karheterä jäi aika mukavasti ylös, kun on lanan tukipyrät laskettu tuonne alas. Nyt pitäisi pystyä peruuttamaan ja siirtoajoa. Sillä on paljon ehdotettu sitä vaijeria. Minä en pidä sitä huonona. Se on ihan hyvä idea se vaijeri. Ja semmosia kaupallisissakin ratkaisuissa minä olen löytänyt. Se on hyvä idea. Eli vaijeri olisi tuosta vetoaisasta. Pannaan joku toloppa tuonne. Se vaijeri menee tänne taakse. Tuossa olisi joku pylpyrä. Ja vaijeri menee tuonne. Ja kun vetoais saa nostaa keulaa ilmaan, niin se vetää se tuon karheterän 10 senttiä irti maassa. Elikkä se tekisi tuommoisen efektin. Mä oon painenut tässä koko ajan sen kanssa, että miten mä nostan tuon karheterän sitten ylös, kun en halua sitä käyttää. Se pitää saada peräkärryyn, se pitää saada parkkiin tuo vekootin. En halua nostaa tuon ylös. Niin mä en sitä käsin kehtaa ruveta aina punnertelemaan, ja siksi tuo vinssi on nyt tuommoinen kokeilu. Se on vaan heftillä kiinni, se lähtee muutamassa minuutisella aikakoneella sitä irti. Sitten tasoittelee heftit pois, niin sitä ei huomaakaan, että se on siinä ollut hitsattuna kiinni. En tiedä, onko tuo hyvä ratkaisu. Tuommoista mä nyt tässä on pakkaspäivänä merkennyt. Toinen mitä on tehnyt, on pannut tänne näitä kaapeli. Suojajuttuja on jo mallannut tänne, että kokeilen, että saanko mä nämä tukevaksi nämä kaapelinipuut ja
suojattua. Ne on tehty siihen. Tässäkin on tämä teränsäätötunkki. Silläkin on, sekin on niputettu ja se on tukeva tuossa. Mutta sille tein tuommoisen tukitangon ja tuo kumisilimukka on tuolla, niin tuo tukitanko pitää nuo paikalla. Ja tuo toimii. Minä olen testannut, että tuo toimii. Nuo liukkuu hyvin nuo letkut. Ja tuolla on sitten nuo oikeat kaapeli, ei kun letkunpitimet, ei kaapeli vaan letkunpitimet, molemmin puolin runko. Ne on kanssa laitettu siihen paikalleen. Taisin tiistailtena siihen tömäyttää kiinni. Siinäpä on vähän tuotekehitystä. En tiedä jääkö tämä vinssi tähän. On tämä vaan ihan saatanan ruman näköinen. Taipuu tuo tanko tuossa, kun se on vaan heftillä kiinni ja se ottaa tuohon stopparin rauttaan tai tuohon rauttaan, mikä estää tuon vaijerin karkkaamisen. Tässä on nyt hyvä pointti on tässä nyt se, mä vaan tuon kameran tuohon toisen jalustan päälle. Meidän demoa yhden jutun vie. Mä voin tästä sitten tuupata tämä terän tänne kyytiin. Näin. Se on siellä. Nyt se voi dumpata vaikka trailerin kyyttiin tai muun peräkärryn kyyttiin. Tuolleenkin. Elikkä tuo ei tuo vinssivaijeri estä sitä niskolleen kääntämistä. Ja helppo sitten ottaa täältä takas käyttöön, kun vaan nykäisee tuota. Antaa puota vaan tavaijeria vasten vaikka tuohon. Mennään ratketa irti, mutta tuolle se voi puottaa sitten tuo. Siinäpä on pitä tuotekehitystä. Joo, en tähän osaa sanoa enempää. En tiedä jätänkö vai en, mutta pitää viikonloppuna koeajuja ruveta ajelemaan. Tuossa lauhakeli tulisi, niin säättää näitä takateriä eri kulmaa ja kahtoo, miten tämä menee poikittain, tämä lanaaja. Luntakaan tuolla nyt ei ole satanut, niin ei ole lumikuormaakaan tuonne karhetterään. Tuo karhetterähän ei mene ihan maata vasten. Kun nuo pyörät on siinä, niin siinä on pikkuinen rako jääpi. Mutta joo, katsellaanpa uutta koeajoa, pikaista koeajoa viikonloppuna. Pikkusen säätää noita teriä vähän eri kulmaa ja vielä huristella tuossa. Niin. Yksi vetäisy vielä tuohon ennen maaluuta. Se on moro.